Isabella Stewart Gardner-museon taidevarkaus on edelleen yksi maailman tunnetuimmista ratkaisemattomista rikoksista. 18. päivä maaliskuuta vuonna 1990 varhain aamuyöllä 2 miestä pukeutuneina poliiseiksi pääsi sisälle museoon Bostonissa. He sitoivat yövuorossa olleet vartijat ja viettivät rakennuksessa yli tunnin, jonka aikana he varastivat 13 teosta. Varastettujen teosten joukossa oli töitä taiteilijoilta, kuten Johannes Vermeer, Rembrandt, Edgar Degas ja Edward Manet. Monet teoksista ovat korvaamattomia ja niiden yhteenlaskettu arvo on jopa yli 500 miljoonaa euroa. Rikosta ei siis turhaan pidetä historian suurimpana taidevarkautena. Tapaus on myös herättänyt laajaa kansainvälistä huomiota ja siihen on liittynyt lukuisia teorioita ja epäiltyjä, mutta yksikään teoksista ei ole löytynyt. Museo perustettiin vuonna 1903 bostonilaisen taidekeräilijän Isabella Stewart Gardnerin toimesta. Gardner oli intohimoinen taiteen ja kulttuurin tutkija. Hän keräsi elämänsä aikana arvokkaan kokoelman eurooppalaista, aasialaista ja amerikkalaista taidetta. Hänen toiveensa oli, että kokoelma esitettäisiin yleisölle täsmälleen siinä järjestyksessä ja muodossa, jonka hän oli itse suunnitellut. Gardnerin testamenttiin kuului ehto, jonka mukaan museon sisustusta tai kokoelmaa ei saanut muuttaa. Tämän vuoksi jopa varastettujen teosten kehykset on jätetty tyhjiksi. Museo sijaitsee Bostonin Fenway-alueella ja se rakennettiin muistuttamaan venetsialaista palaatsia. Rakennus oli outo siksi, ettei siellä ollut kunnollista valvontajärjestelmää. Esimerkiksi sisätiloissa ei ollut lainkaan valvontakameroita. 1980-luvulle tultaessa museo oli taloudellisissa vaikeuksissa ja turvallisuusjärjestelyistä jouduttiin tinkimään. Vartijat olivat heikosti koulutettuja ja heidän palkkansa oli matala. Vuonna 1982 FBI sai tietoa mahdollisesta ryöstösuunnitelmasta museoon. Tämän seurauksena sinne lisättiin ulkokameroita ja liiketunnistimia, mutta vartijoita ei palkattu lisää. Museon hallinto kohtasi haasteita Gardnerin kuoleman jälkeen. Vaikka hän jätti museolle huomattavan rahallisen perinnön, se ei riittänyt pitkällä aikavälillä kattamaan ylläpitokuluja. Turvatoimien puutteellisuus oli avainasemassa myöhemmin tapahtuneessa rikoksessa. Useat asiantuntijat olivat varoittaneet riskeistä, mutta rahoituksen puute ja testamentin rajoitukset estivät tarvittavat toimenpiteet. Taidevarkaus tapahtui varhain aamuyöllä sunnuntaina 18. päivä maaliskuuta vuonna 1990. Kello oli noin 1:30 aamuyöllä, kun 2 varasta pukeutuneena Bostonin poliiseiksi saapuivat museon sivuovelle. He väittivät tulleensa tutkimaan häiriöilmoitusta. Vartija Rick Abbott päästi miehet sisään, vaikka mitään hälytystä ei oltu havaittu. Heti sisään päästyään varkaat kysyivät, oliko rakennuksessa muita. Ihmettelemättä asiaa kummemmin, Rick pyysi toista vartijaa palaamaan hänen luokseen. Nopeasti tämän jälkeen toinen varkaista sanoi Rickin näyttävän tutulle ja että heillä olisi pidätysmääräys. Rick poistui työpisteeltään todistamaan henkilöllisyyttään ja hänet laitettiin käsirautoihin. Hetken kuluttua toisen vartijan palattua hänetkin onnistuttiin laittamaan rautoihin, jonka jälkeen varkaat paljastivat tämän olevan ryöstö. Varkaat veivät vartijat kellariin ja teippasivat heidän kasvonsa. Nyt varkaat pystyivät liikkumaan vapaasti museossa, kun ainoastaan liiketunnistimet seurasivat heidän liikkeitään. Ensimmäisenä he menivät niin sanottuun Dutch Roomiin. Sieltä he nappasivat maalaukset Myrsky Galilean merellä, Nainen ja herrasmies mustissa sekä lisäksi he ottivat Vermeerin harvinaisen maalauksen Konsertti. Kun varkaat olivat valmiita tässä huoneessa, he siirtyivät seuraavien huoneiden kimppuun. Ennen poistumistaan varkaat tarkistivat vielä vartijoiden tilan, nappasivat turvakameroiden nauhat ja liiketunnistimien tiedot. Varkaat poistuivat rakennuksesta noin 2:45 aamuyöllä. Ryöstö kesti 81 minuuttia, eikä kukaan osannut aavistaa, mitä oli tapahtunut ennen kuin aamuvuoro oli saapunut töihin. Poliisi ja FBI hälytettiin heti paikalle ja vartijat löydettiin sidottuina kellarista. Ryöstön yksityiskohdista kävi ilmi, että tekijät tunsivat museon todella hyvin. He eivät valinneet kohteita sattumanvaraisesti, vaan etenivät tarkasti ja harkitusti. Erityisesti se, että he eivät yrittäneet viedä kaikista arvokkaimpia teoksia, on herättänyt ihmetystä. Lisäksi he tunsivat valvontajärjestelmän erittäin hyvin. Varkaat keräsivät pois kaikki mahdolliset todisteet, paitsi he vahingossa jättivät rikospaikalle kovalevyn, jolle osa tiedoista tallentui.
Museon sisällä olevia liiketunnistimia ei oltu yhdistetty hälytysjärjestelmään. Niiden tehtävä oli vain kerätä tietoa liikkeestä eikä estää rikosta. Myöhemmin liikkeiden perusteella tiedettiin tarkkaan, missä huoneissa varkaat liikkuivat ja kuinka kauan he viipyivät niissä. Rikospaikalta ei myöskään löytynyt DNAta tai käyttökelpoisia sormenjälkiä, joita olisi myöhemmin voitu yhdistää epäiltyihin. Tämä viittasi siihen, että varkaat olivat valmistautuneet erittäin huolellisesti. Museosta varastettiin yhteensä 13 teosta. Merkittävimmät olivat helposti konsertti ja myrsky Galilean merellä. Nämä teokset olivat jo yhteensä melkein 400 miljoonaa. Erikoista oli myös antiikkisen kiinalaisen Gu-astian ja Napoleonin aikaisen ranskalaisen kotkafiguurin vieminen. Näiden esineiden rahallinen arvo oli verrattain alhainen, mutta niiden valinta on herättänyt kysymyksiä varkaiden motiiveista ja asiantuntemuksesta. Asiantuntijoita on vuosien varrella hämmentänyt se, että museossa oli myös lukuisia muita, jopa arvokkaampia teoksia, kuten töitä Michelangelolta ja Botticelliltä, joita ei viety. Tämä viittaa siihen, että varkaat eivät olleet taideasiantuntijoita tai että heidän valintansa perustuu johonkin muuhun kuin pelkkään arvoon. Heti rikoksen jälkeen tapaus sai suurta julkisuutta ja FBI aloitti laajan tutkinnan. Aluksi epäilykset kohdistuivat museon vartijoihin, erityisesti Rick Abbattiin, joka oli päästänyt poliisiasuiset miehet sisään. Vaikka hänen toiminnassaan havaittiin ristiriitaisuuksia, häntä ei koskaan virallisesti syytetty. Häntä on kuitenkin kuulusteltu useaan otteeseen vuosikymmenten aikana. Tutkimuksissa painopiste siirtyi pian järjestäytyneeseen rikollisuuteen, erityisesti Bostonin ja New Yorkin mafian yhteyksiin. Useat FBI-agentit uskoivat, että varkauden toteuttivat henkilöt, joilla oli yhteyksiä New Englandin alamaailmaan. Erityisesti rikollispomo Bobby Donati ja hänen yhteistyökumppaninsa David nousivat esiin mahdollisena järjestäjinä. Molemmat kuitenkin kuolivat 1990-luvun puoliväliin mennessä. Myöhemmin esiin nousi George Riesfelder ja Carmen de Cheeseman Dinanzio, jotka olivat tunnettuja taidekauppioita rikollisverkostossa. Vuonna 2010 FBI teki ratsian Gentile-nimisen miehen kotiin ja löysi viitteitä siitä, että hänellä olisi ollut tietoa teosten sijainnista. Hän kuitenkin kiisti kaiken eikä teoksia löydetty. FBI julkaisi vuonna 2013 videon, jossa tuntematon mies ilmestyy museoon päivää ennen ryöstöä ja keskustelee vartijan kanssa. Miehen henkilöllisyys on edelleen tuntematon. Myöhemmin vuonna 2015 FBI ilmoitti virallisesti tietävänsä, ketkä teokset varastivat, mutta heidän mukaansa kyseiset henkilöt ovat kuolleet eikä taidetta ole onnistuttu löytämään. Useita huhuja ja väitettyjä vihjeitä on saatu vuosien aikana, mutta mikään ei ole johtanut tuloksiin. FBI pitää tapausta edelleen avoimena ja museon palkkio teoksista on yhä voimassa, joka on siis $10 miljoonaa. Tutkinta on laajentunut myös Eurooppaan ja Lähi-Itään asti, mutta silti yksikään teos ei ole palannut museoon. Syyttäjät ovat todenneet, että osa taiteesta saattaa olla tuhoutunut, löytyä yksityiskokoelmista tai niitä on käytetty rikollisten velkojen maksamiseen. Vuodesta 1990 lähtien FBI:n taidevarkausyksikkö on käsitellyt tapausta yhtenä tärkeimpänä rikoksena ja yli 1000 eri vihjettä on tutkittu. Usein on väitetty, että teoksia olisi nähty Euroopassa, Etelä-Amerikassa tai Lähi-idässä, mutta yksikään havainto ei ole osoittautunut aidoksi. Palkkiota on muutettu useita kertoja tutkinnan aikana. Alkuperäinen summa oli 1 miljoonan, mutta ajan myötä se on noussut 5 miljoonaan ja lopulta 10 miljoonaan. Ehtona on se, että teokset palautetaan hyvässä kunnossa ja palkkio ei vaadi rikosoikeudellista vastuuta. Yli 3 vuosikymmentä rikoksen jälkeen Isabella Stewart Gardner-museon taidevarkaus pysyy ratkaisemattomana. Huolimatta tuhansista vihjeistä, kansainvälisestä huomiosta ja merkittävästä palkkiosta yksikään varastetuista teoksista ei ole löytynyt. Monet asiantuntijat uskovat, että osa teoksista on edelleen olemassa. Toiset taas arvelevat, että osa teoksista on saattanut tuhoutua tai kadota lopullisesti. Ilman todisteita teorioita on lähes mahdotonta vahvistaa. Museon seinillä olevat tyhjät kehykset muistuttavat menetyksestä ja niiden tarinasta. Museo ja FBI toivovat yhä, että jonain päivänä edes osa teoksista palaa takaisin. Tapauksen ratkaiseminen olisi yksi merkittävimpiä rikostutkinnan saavutuksia koskaan. Hei, kiitti kun katsoit videon loppuun asti. Muista tykätä videosta ja tilata kanava.
Iso kiitos myös kanavan jäsenille tuesta. Palataan taas pian uuden videon parissa.